Huomenta, isä. Huomenta vaan. Onks nää kaikki mulle? Iskä. Joo. On ne. Ja muuten, odota hetki. Hä? Tässä on uusi koululaukkusi. Kiitos. Mitä siellä on? Siellä on eväspussi. Hajuvesi. Ja sitten siellä on jotain bussilukemista. Enhän mä bussioppilas. No kumminkin jotain ajankulukemista. No, minun pitää mennä nyt töihin. Hei hei. Hei hei. Lähden kouluun. Moi kaverit. Kiva uusi laukku. Kiitti. Mä sain sen aamulla. Ja, se on tosi hieno. Väistäkää. Hei, miksi noin teit? No, ei se kuulu sulle. Mut sä teenasit mut silloin siellä koulumatkalla. Ja tää on nyt kosto siitä. Ai mikä? Ai mikä muka? Etkö et tajua? Niin. Ja ihan tiedeksi, sen karvakorst on ihan vanhaa muotia. Ja ei mulla mitään muuta. Hei, onko se kunnossa? Joopa kai. Toi oli tosi ilkeästi tehty. Niinpä. Voi ei. Laukku olikin tyhjeni. No, kumminkin olisin laittanut mun tavarat tuonne kaappiin. Laitetaan ne vaikka nyt heti. Joo. Mennään mäkin kaapeille. Joo. Noin. Kellot soikin jo. Niin, pitää mennä tunnille. Niin, tulkaa. Hei, ota. Hei, mihin te menette? Tuija. Mitä mä sanoin? Ei se toiminut. Kuin niin. Se oli vain kosta, eikä se talentistakaan periaatteessa toimia. No joo. En mä sun kostoista tiedä. Mut moikka. Eiku siis, ei moikka. En sitä tiedä sanoa kyllä. Mut joo. Okei, mä menen jo.
meille tulee uusi oppilas ja hän saapuu aika pian. Onko vapaaehtoisia, että voisit näyttää heille koulua? Voinko minä opettaja näyttää hänelle paikkoja? Niin, ja missä hän on? Hän tulee ihan kohta ja voit näyttää hänelle paikkoja. Ja jos haluat, voit tehdä sen ystäviesi kanssa. Tule. Joo. Mikä paikka tämä on? Tuolla on kaapit. Tule. Joo.